No niin, se olisi sitten ilta. Nyt on pyöräilty ja meikäläinen laittaa tosta kahvit tulille ja niin sitä mun piti sanoa kans, että ettekö te nyt muistanut, kun mä joskus sanoin, että pyöräilyvideoja tulee ainakin 100 kappaletta tai sitten enemmänkin. Niin, kun me pyöräillään, niin silloin kuvataankin. Jotain pyöräilyvideoita tulee, kun mä nyt aktiivisesti pyöräilen ja sille ei voi mitään. Jos joku ei pyöräilyvideossa tykkää, niin se on voi voi. Siitä kai sen enempää. Niin. Oli mulla asia tossa. Mähän tänään kävin ideapainikissakin. Ja kävin sitä miettimässä ja mulla ei ollut hajuakaan, että ajattelin käydä katselemassa vain. Sitten mä ajattelin, että mä voisin käydä pelit liikkeessä GameStopissa. Ja kun mulla on tämä Resident Evil Revolution kakkososa. Sitten mä oon miettinyt sitä ykkösosaa, että onko sitä PS4lle. Onko sitä PS4lle? Mä kysyin. Niin ne sanoi, että ei ole. Sitä ei oo tullut PS4lle. Niin piti ottaa se sitten toi Revolution ykkösosa tolle PS3:lle. Ja se on... Ja tää on siitä hankalan huonompi... Ei nyt tiedä, onko sitä huonompi peli, mut se on 16. K16, toi on heti K18. Voidaan enemmän toimintaa, kun saa näyttää niin paljon kaikenlaista, enemmän kauhua saa näyttää tuossa K18-versiossa kuin tuossa K16-versiossa. Joo, nyt toi on, nyt mulla on sitten molemmat versiot näistä Resident Evilin Revolutionista, että olisi ollut hyvä, jos taisi ollut PS4, niin olisi ollut grafiikka tässäkin erittäin loistava, niin loistava, mutta onhan kolmasessakin grafiikka ihan ok, mutta heti kun sä oot pelannut kolmosta, tai kun sä oot pelannut nelosta, niin sä huomaat heti, että kolmosen grafiikka ei ole niin hyvä kuin tänne PS4 grafiikka. Sen huomaa heti. Mutta kyllä totakin pelaajille ei siinä mitään. Nyt on molemmat Resident Evilit täällä ja näitä Resident Eviloita meikäläisellä alkaa sitten aika hyvin täällä oleen. Täällä oleen sitten näitä Resident Evil-pelejä. En mä yhtään mikään Resident Evil-fani ole yhtään. Ei kai, meikäläinen ole. Meikäläinen on Resident Evil-fani. Se vasta on parhaita pelejä Resident Evilit. Ne on niitä meikäläisen pelejä, mitä meikäläinen pelailee. Ja nyt päästään pelaamaan sitä ykkösosaakin sitten. Kun kakkosta on pelattu jonkun verran, niin päästään pelaamaan sitä toi ykkönenkin sitten. Joo. Mä pelasin jo Steamissa ykköstä aika pitkälle, ykköstä pelasin. Mutta ei se mitään, kyllä toi kai nyt toi menee toi PS-puoleltakin toi peli tossa sitten ja tällaista. Meikäläinen oli pyöräillyt tossa ja ihmettelin, kun tästä nyt on, missä mä asustelen tässä, tästä Lempäälän keskustaan, se on mitattu 16 kilsaa, kun kysytään, kun mä hain matkakorttia, kuukausibussikorttia. Ja paljon mulla on matkaa niin kuin tiettystä paikasta tiettyyn paikkaan, niin on katsonut, että se on 16 kilsaa. Edestakaisin se on 32 kilsaa, eikä mitään 3,2 kilsaa. 3,2 kilsaa olisi roskiksille. Eihän mä nyt mitään roskiksille ylös takaisin tuu. Kyllä tässä on pyöräilty tänään yli 32 kilsaa helposti, kun mä vielä vetäsin ideaparkkiin ja ideaparkin kautta sitten tein pienen lenkin sieltäkin, kun sieltä ei suoraan tullut tänne, niin mä tulin jotain mettä kautta toista reittiä sitten tänne päin, niin kyllä on pyöräilty. Ja sitten mä ostin tänään, käydään se katsomassa vielä. Tällaisen sadeviitan ostin tänään, niin kyllä tuli tarpeeseen. Ei ainakaan kastuta, kun sateessa pyöräillään. Niin nyt voidaan sitten pyöräillä sitten niinkin pitkään, että jos alkaa sataa, niin heitetään toi niskaan ja pysytään vielä pyöräilemään jonkun aikaa ja sitten päästään kuivana kotiin. Että on kyllä loistava toi sadeviitta sitten, että tuli kyllä tarpeeseen. Niin tämmöstä. Kyllä se tästä. Joo, tämmönen meikäläisellä, että nyt ollaan pyöräilty oikein mukavasti ja tällaista. Ja katsotaan sitten, mitä se huominen tuo tullessaan, pyöräilenkö silloin, mutta... Ja tällaista. Ei meikäläisellä muuta kuin kahvit naamariin ja siitä päivä lähtee käyntiin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kahvia naamariin.